Käydään viimeisellä videolla vielä lyhyesti kuvan muokkausta sitten iPhoto-ohjelmalla. Eli avataan tämä sama esimerkkikuva, tämä pingviinikuva. Ja klikataan täältä tämä muokkaa. Niin täältäpä löytyy samantyyppisesti kuin sitten esikatselusta eri valikoita. Pyöritä tietenkin pyörittelee kuvaa ympäriinsä. Korostus tekisi tämmöisen niin kuin automaattisen värikorostuksen. Pikkusen värisävy muuttui siinä. Eli nämä on tämmöisiä pikakorjauksia, automaattisia. Eli jos olisi punaiset silmät, niin tällä saisi dekorjattua. Jos on kuva vinosa, niin tällä suoristamalla. Eli säädetään vaan kulma, että kuinka paljon pyöritetään kuvaa ympäriinsä. Että jos se on vaikka horisontti vähän vinossa. Raja, eli jos haluttaisikin vaan ottaa nämä meidän pikkupingviinit tästä esiin, niin sillä saataisiin ja retusoin, niin tällä pystyy niinku yksittäisiä virheitä. Tämä on tämmöinen niinku automaattinen. Tässä on aika erinomaisen näppärä työkalu. Ja jos jostain syystä ei kyllä ollut yhtään semmoinen muokkaus, kun minä halusin tehdä, niin palataan alkuperäiseen. Näytän vielä kerran retusointia, kun olihan se nyt hieno. Retusoi, ja jos mä halusin vaikka tuossa on tuo pilvehattara, niin en minä tuommoista kaipaa. Minä pyyhkäsin sen pois. Se ei sen kummempia vaadi. Vastaavasti saatettaisiin saada pikku pingviinikin pois ihan sillä, että ei ne lähde. Vähän enemmän joutuisi näkemään vaivaa niiden poistamiseen. No, aika hyvin saa. Tietenkin tonne jää aika monen suttu kuitenkin tonne reunaan. Tai ei se nyt nopeasti huomaisi välttämättä. No ei se nyt hyvä ollut kuitenkaan, joten palataan alkuperäisiin. Tehosteita. Eli ihan pystyy vaalentaa, tummentaa, lämpimämpää, viileämpää. Sitten on tämmöisiä valmiita, niin kuin esimerkiksi pehmennys. Kuinka paljon pehmennystä halutaan tuonne reunoille. Ja vaikka seepia, niin me voidaan kytkeä se päälle ja antiikki päälle pois. Säädä valikko on, kuten huomaatte, niin itse asiassa aika pitkälle. Taitaapa olla tarkalleen sama valikko, mikä oli siinä esikatselussa. Eli vähän paremmin pääsee käsin säätämään näitä kuvaan liittyviä ominaisuuksia. Siinäpä lyhyesti. Niitä kannattaa itse kokeilla ja vaikka Googlella katsoa vähän tietoa, että mitä nämä eri ominaisuudet sille kuvalle oikeasti tekee sitten. Sitten sellainen, että katsotaan pikkusen vähän tuohon tiedostoon hallintaankin liittyen, että missä nuo iPhoton kuvat todellisuudessa on. Eli jos mä avaan tämän meidän tiedostohallintaohjelman ja menen esimerkiksi tänne kuva-ari, eli kotikansio ja kuvat, niin eihän täällä oikeastaan mulla niinku muita kuvia näy, kun täällä on tää pingviinikuva ja sitten oli tämä työpöytäkuva. Huomaatte, että täällä on tämmöinen default copy. Ja tää on itse asiassa tää iPhoton kuvakirjasto. Kuten näette, niin laji on, eli tiedoston tyyppi on iPhoto Library. Tarkoittaa sitä, että ne kaikki kuvat on pakattuna tähän yhteen tämmöiseen tiedostokuvakkeeseen. Ja jos me haluttaisiin koko meidän kuvakirjasto siirtää vaikka toiselle koneelle, niin me riittäisi, että me siirretään tämä kyseinen yksi ainut tiedosto. Toki tämän tiedoston koko on aivan valtava, koska mulla on koneella semmoiset 10 000 kuvaa, niin ei ihan kovin helpolla pysty tekemään.
Mutta oikealla kun klikataan, niin nähdään tämmöinen näytetietoja valinta. Ja sitten se ei ole se, mistä ollaan kiinnostuneita, koska mä vähän huijasin, vaan me halutaan tää näytepakkauksen sisältö. Ja täältä aukeaa taas itse asiassa tämän kirjastotiedoston sisältö sitten. Suljetaanpa tuolta taustalta pois. Täällä nähdään, että täällä on kaikennäköisiä tiedostoja onkin. Näitä ei kannata käsin mennä sorkkimaan, mutta yleensä täältä jostain sitten löytyy ne alkuperäiset kuvatiedostot. Esimerkiksi tämä Originals. Täältä 2012 ja olisikohan se ollut tänään muokattu, niin täältäpä taitaa 11.50. Nämä on varmaan aika tuttuja. Kyllä. Niin kyllä ne täältä pakkauksesta löytyy. Mutta se on vähän niin kuin käyttäjää ajateltu, että kenenkään ei tarvitsisi käsin täällä näitä kuvatiedostoja mihinkään siirrellä, vaan kaikki tapahtuisi tämän iPhoto-ohjelman avulla. Ja kyllä se niin kuin mun mielestä helpompi onkin täältä tapahtumien kautta näitä muutella kuin se, että mä käyttäisin tiedostohallintaohjelmaa ja sitä kautta niitä sitten muuttelisin. Sellaista siinä aika lyhyesti kyllä käytiin läpi perusteet näistä kuvan käsittelystä. Mutta tämähän onkin Mac-kurssi eikä suinkaan mikään kuvan käsittelykurssi.